kun vaan jaksaa uskoa siihen omaan juttuun, niin kyllä muutkin alkaa siihen sitten uskoa. Että kun vaan pistää sen oma ajatuksen ja sielu siihen hommaan, lähtee sydämellä tekemään, niin se kantaa. Mä tiedän, miksi tulee ensimmäisenä mieleen jotenkin, että mä oon yrittäjä. Yrittäjä ja Kristuksen ylpeä siitä. Mulla on ollut yrittäjänä niin tosi niin kuin, sanotaanko rankkakin kausi jossain vaiheessa.